Hei ja tervetuloa seuraamaan vuoden 2023 vakava valintakoeanalyysiä. Mun nimi on Noora Sarjamo ja toimin täällä Iisi-valmennuskeskuksella vakava kirjallisuusosion ja soveltuvuusosion opettajana. Lähdetäänpä tarkemmin katsomaan tätä vuoden 2023 vakava valintakoetta. Katsotaan vähän alkuun, että vähän yleisiä asioita liittyen tähän kokeeseen ja näytä vähän, että minkälaisia aineistoja siellä tänä vuonna oli, mitä kokeessa jaettiin ja puhutaan myös noista valintakoen vaatimuksista. Sitten puhutaan myös tuosta kokeen rakenteesta, joka itse asiassa oli hieman muuttunut nyt verrattuna esimerkiksi viime vuosiin. Eli siinä hieman jopa palattiin noihin vakava kokeen alkuvuosiin, jossa sitten on ollut kaksi osiota siinä kokeessa. Puhutaan hieman ajankäytöstä ja sitten tehtävätyypeistä. Puhutaan myös hieman pisteytyksestä ja sitten annan vinkkejä tuohon seuraavien vuosien vakava kokeisiin, mikäli semmoiseen olet vielä osallistumassa. Eli vakava koe järjestettiin tosissaan toukokuussa 26. päivä digitaalisena kokeena ja kokeen kesto oli 3 tuntia. Koe perustui ainoastaan vain kokeessa jaettavaan materiaaliin, kuten nyt jo aikaisempina vuosina useampana vuotena on näin ollut. Tänä vuonna hieman erilaista oli sit verrattuna aikaisempiin vuosiin oli se, että tehtävien yhteydessä ei ollut tarkemmin aina ilmaistu, että mihin artikkeliin oikeastaan se tehtävä tarkemmin sitten liittyy. Tämä aiheutti sit hieman hämmennystä siinä kokeessa. Eli tässä myös mitattiin, että hakijan täytyy itse selvittää, että mitä artikkelia tämä mahdollisesti sitten koskee, tämä kyseinen tehtävä. Kokeessa oli 2 osaa, kuten esimerkiksi vuonna 2012 ja siitä eteenpäin. Ja nämä tehtävät ei nyt ihan hirveästi eronneet toisistaan, hieman tämmöisiä pientä eroavaisuutta näissä osioissa kuitenkin oli, mutta ei nyt semmoista valtavan suurta. Pisteytys oli näissä osioissa kyllä erilainen ja sitten toisessa osiossa oli hieman enemmän ehkä soveltavampia tehtäviä ja sitten siellä oli näitä aineistoja yhdisteleviä tehtäviä, mutta toki niissäkin oli paljon samaa näissä osioissa. Monivalintatehtäviä oli kummassakin osiossa, mutta kuten sanoin, niin hieman erityyppisiä tehtäviä oli, että tuossa ensimmäisessä osiossa oli enemmän näitä oikein-väärin väittämiä ja sitten taas tässä kakkososiossa oli tämä pisteytys oli erilainen ja sitten tehtävät oli ehkä hieman soveltavampia, mutta sanoisin, että tämän vuoden koe oli sitten hyvin samankaltainen kuin esimerkiksi mennään sinne vakava kokeen alkutaipaleisiin tai sinne 2010-luvun tietämille, jossa sitten oli tosi paljon tämmöisiä mekaanisia perustehtäviä. Eli sitten tämmöisiä soveltavia tehtäviä ei tämän vuoden kokeessa ihan hirveästi ollut, jos verrataan taas esimerkiksi viime vuoden tai sitä edeltävään vuoteen, jolloin yleensä kokeessa on aina 60-70% tehtävistä on ollut soveltavia tehtäviä. Tänä vuonna oli ihan siis selkeästi vähemmän. Kokeessa jaettiin 3 artikkelia. Siellä oli Syrjämäen, Lyyrän ja Hietasen artikkeli Yksin jääminen satuttaa, katsaus kokeelliseen ostrakismitutkimukseen. Ja tämä itse asiassa on muistaakseni ollut joskus psykologian pääsykokeessakin pääsykoeaineistona. Sitten siellä on Mertalan artikkeli, koulutuksen digitaalinen datafiksaatio artikkeli Kasvatus- ja Aikalehdestä. Tämä löytyy myös siis netistä tämä kyseinen artikkeli. Myöskin ihan ilmaisena, eli ei ole minkään salasanojen takana. Sitten siellä on Viljasen ja Kuusiston artikkeli Haluan olla onnellinen ja kokea paljon ja elää täysillä peruskoulunsa päättävien nuorten elämän päämäärät. Ja tästä tämä oli myös Kasvatus- ja Aikalehdestä. Ja tämä on ollut itse asiassa myös meidän kurssilla ollut myös yhtenä harjoitusaineistona, eli oli sitten osalle tuttu. Kokeessa jaettiin myös sanasto ja sitten siellä on ilmaistu, että kokeen kysymykset koskee vain ja ainoastaan sitä, mitä koeaineistossa on kirjoitettu. Aineistoista oli poistettu tämä lähdeluettelo ja sitten siinä oli se toi sanasto, joka sitten auttaa sen artikkelin lukemisessa, mutta moni aina meidän kurssilla sanoo, että ei ole tarvinnut
käyttää sitä sanastoa ollenkaan, kun sit kurssilla on käyty sitä kasvatustieteen peruskäsitteistöä niin paljon läpi, että siitä ei välttämättä ole kauheasti ollut hyötyä. Näistä laajin näistä kyseisistä artikkeleista oli tämä haluan olla onnellinen ja kokea paljon ja elää täysillä peruskoulunsa päättävien nuorten elämän päämäärät -artikkeli. Se oli empiirinen artikkeli, tämmöinen kvantitatiivinen tutkimus. Se on ollut näistä kaikista laajin ja sitten nämä kaksi ensimmäistä artikkelia on ollut vähän lyhyempiä. Tämmöisiä katsausartikkeleita, joskin tämä Mertalan artikkeli koulutuksen digitaalinen datafiksaatio, niin tässä oli hyvin tämmöinen kriittinenkin ote. Mutta tosi paljon luettavaa oli tämän vuoden aineistoissa. Kokeessa oli 20 tehtäväkokonaisuutta ja 124 vastattavaa kohtaa, ja tänä vuonna ei itse asiassa tarvinnut poistaa yhtään tehtävää sen takia, että siellä on ollut jonkunnäköinen virhe. Ainoastaan virhe on sattunut vaan siis pisteytyksen ilmaisussa, että siellä on ollut hieman tämmöistä epäselvyyttä, että minkälaisia pisteitä on mistäkin tehtävästä saanut, ja tämä koski vaan sitä toista osiota. Tämän vuoden kokeessa tosissaan on ollut niin, että siellä on ollut noin kolmasosa tehtävistä soveltavia tehtäviä, ja sanoisin jopa, että hieman alle sen. Mennään hyvin sitten tuohon vakavakokeen alkuvuosiin, jossa oli paljon tämmöisiä mekaanisia tehtäviä. Tänä vuonna myös on ollut niin, että tosissaan on paljon ollut tämmöisiä mekaanisia perustehtäviä, ja sitten siitä hakutoiminnosta on erityisen paljon ollut hyötyä näitä tehtäviä tehdessä. Mutta toisaalta sitten se aineisto on ollut taas erityisen laaja, mikä sitten taas tekee sen, että ne tehtävät on sitten taas saattanut olla enemmän näitä tämmöisiä mekaanisia perustehtäviä, koska sitten ei ole välttämättä ehtinyt lukea kuitenkaan sitä aineistoa sitten huolella läpi. Siellä on ollut käsitteiden ja ilmiöiden ymmärtämistehtäviä. Eli esimerkiksi ollaan mitattu, että olethan ymmärtänyt, mitä se ostrakismi tarkoittaa, ja sitä tarkastellaan sit useista eri näkökulmista. Siellä on ollut yksi kuvion tulkintaan liittyvä tehtävä tähän kvantitatiiviseen artikkeliin liittyen, vaikka itsessään se artikkeli olisi kyllä tarjonnut mahdollisuuksia enemmän tämmöistä taulukon tulkintatehtäviä tai muitakin kuvion tulkintatehtäviä olisi voinut saada aikaiseksi siitä kyseisestä aineistosta. Eli harmillisen vähän mielestäni oli kuitenkin tämmöistä tilastollista lukutaitoa mitattiin tämän vuoden kokeessa. Ja sitten kokeessa oli myös tämmöisiä tehtäviä, joissa piti niitä koeaineiston artikkeleita tulkita yhdessä. Eli mitattiin, vähän katsottiin, että ymmärtääkö hakija, että mistä artikkelista nyt oikeastaan on kyse. Seuraavaksi näytän vähän, että miten ne artikkelit on painottunut kokeessa, eli vaikka jokin aineisto on saattanut olla kaikista laajin, niin se ei tarkoita sitä, että siitä on kaikista eniten kysymyksiä. Näistä tähän ostrakismitutkimukseen liittyvä artikkeli on ollut semmoinen, mistä on ollut eniten tehtäviä sitten kuitenkin. Näytän itse asiassa tämmöisenä sektorimallina myös, että miten nämä tehtävät on oikeastaan painottunut tässä kokeessa. Aika tasapainoisesti kuitenkin, selkeästi kuitenkin se ostrakismitutkimus on ollut semmoinen, mistä on ollut eniten niitä kysymyksiä. Mutta näissäkin on joskus saattaa olla tosi paljon heittoa siitä, että mitkä artikkelit painottuu ihan selvästi enemmän. Joku saattaa olla semmoinen ihan pieni siivu joku niistä artikkeleista, ja siitä on tosi vähän tehtäviä. Mutta sillä on aika tasapainoinen kokonaisuus sitten kuitenkin. Jos tarkastellaan, että kuinka paljon jokaiseen tehtävään oli aikaa, niin käytettävissä oli noin 1,5 minuuttia, mutta toki täytyy muistaa, että se aineistokin täytyy lukea. Eli periaatteessa vaikka vastaamiseen olisi aikaa se 1,5 minuuttia, niin se ei välttämättä kuitenkaan ehkä ihan noin paljon ole, koska se aineisto täytyy kuitenkin jollain tavalla lukea tai käyttää sitten sitä hakutoimintoa, riippuu vähän, että minkälainen se oma lukutekniikka sitten on. Moni sanoi, että aika ei tahtonut riittää ihan sen aineiston semmoiseen huolelliseen lukemiseen, eli jos me katsotaan noita aikaisempien vuosien
sivumääriä, kuinka paljon siellä on ollut luettavaa, niin nyt selkeästi tuo on ollut sellainen, että se on joka vuosi hieman kasvanut. Eli jos verrataan vaikka tuohon vuoteen 2021 siihen kokeessa jaettuun aineistoina, kuinka paljon on ollut luettavaa, niin onhan tuossa ihan selkeä hyppäys tapahtunut. Eli tänä vuonna on ollut tosi paljon luettavaa, mutta sitten taas toisaalta siitä hakutoiminnasta on näissä tehtävissä ollut tosi paljon hyötyä. Eli nyt kuitenkin kompensoisit jollain tavalla sit kuitenkin tuota sivumäärää, mutta ymmärrän kyllä hyvin, että on ollut aikamoinen kiire varmasti siinä kokeessa. Et tehtäviä on ollut kuitenkin aika reilusti, eli siellä on ollut kuitenkin sitten tosi paljon niitä tehtäviä, ja sitten sitä luettavaakin on ollut aika reilusti. Nyt mä näytän muutamia tehtävätyyppejä, mitä siellä on ollut, eli erityisesti nyt mitattiin näitä käsitteisiin tai keskeisiin ilmiöihin, ajattelutapoihin tai kuvauksiin liittyviä tehtäviä, eli esimerkiksi mitattiin tosi paljon ja monesta näkökulmasta sitä ostrakismia. Mutta moni näistäkin tehtävistä on ihan selkeästi semmoisia hyvin mekaanisia perustehtäviä, joihin tosi paljon on apua myös sit siitä hakutoiminnosta. Ja näytän yhden esimerkin, että millä tavalla mä oon lähtenyt ratkaisemaan sit tota yhtä tehtävää. Tai itse asiassa mä aina mielenkiinnosta teen sen kyseisen kokeen, sit kun se on jaettu tuonne nettiin, se aineisto ja sanasto ja sitten ne tehtävät, niin mä aina vähän katson, että millä tavalla niitä tehtäviä ratkaistaan ja mistä ne vastaukset tyypillisemmin löytyy ja millä tavalla se hakutoiminto toimii, niin sitten pystyy aina vähän kertomaan sitten kurssilaisillekin, että millä tavalla niitä kannattaa niitä tehtäviä lähteä ratkaisemaan. Tosissaan siellä oli vain yksi tämmöinen kuvion tulkintaan liittyvä tehtävä. Olisi voinut olla enemmänkin, se aineisto olisi kyllä sen mahdollistanut. Sitten siellä on aineistojen vertailuun liittyviä tehtäviä, eli jossa näitä kolmea aineistoa piti sitten tarkastella saman tehtävän alla sitten samanaikaisesti, tai no ei välttämättä tarvitse samaa aikaa jokaista artikkelia katsoa, mutta kuitenkin, että ne on viety saman tehtävän alle. Ja sitten siellä on ollut paljon ollut näitä mekaanisia perustehtäviä. Mutta mä näytän nyt ensimmäisenä tuon tämmöisiin käsitteisiin liittyvän tehtävän, joka liittyy nyt tähän ostrakismitutkimukseen ja millä tavalla tämä on kannattanut ratkaista. Mä oon pystynyt tekemään tämän kyseisen tehtävän niin, että mä oon käyttänyt vain ja ainoastaan hakutoimintoa, eli ei ole kauheasti tarvinnut sitä artikkelia läpi lukea, mutta mä oon yleensä aina semmoinen, että sen verran kannattaa aina katsoa, että miten se artikkeli rakentuu, eli mistä suunnilleen niitä vastauksia kannattaisi lähteä etsimään, koska aina ei kannata luottaa siihen, että se hakutoiminto toimii, koska se ei aina löydä kuitenkaan niistä kuvateksteistä niitä tiettyjä kohtia, mitä kuitenkin saattaisi tarvita siinä tehtävän yhteydessä. Ja nyt mä oon aina tehnyt sit sillä tavalla, että mä oon laittanut tähän reunaan aina, että mistä kohtaa artikkeli ja se vastaus löytyy ja tummentanut ne kohdat, että miten mä oon, minkälaisilla hakutermeillä mä oon mahdollisesti lähtenyt sitten hakutoimintoa käyttämään. Ja hakutoiminnossa kannattaa aina muistaa se, että sinne ei koskaan kannata kirjoittaa sitä koko sanaa, vaan joitain kirjaimia, ehkä vaikka kolme ensimmäistä kirjainta siitä kyseisestä kohdasta, eli esimerkiksi jos katsotaan nyt vaikka tätä ykköskohtaa, hyljeksintä uhkaa tarvetta kuulua yhteen, niin siellä voi lähteä etsimään artikkelista sanaa uhka, uhk, ehtii vaikka kolmella ensimmäisellä kirjaimella tai sitten toi sana yhteen, eli sitäkin voi, mistä kohtaa sen voisi sieltä artikkelista löytää. Mutta kannattaa muistaa, että hakutoiminto ei kuitenkaan sit löydä niitä synonyymejä niille samoille sanoille, eli kannattaa välillä lähteä etsimään myös sit synonyymejä siitä artikkelista. Mutta tässä on nyt mä oon laittanut esimerkin, että miten mä oon lähtenyt ratkomaan tätä tehtävää 5. Eli esimerkiksi nyt tarkkana vaikka tässä kolmoskohdassa, hyljeksintä voi johtaa itsetuhoisuuteen, niin sieltä ei välttämättä löydy sanaa itsetuhoisuus, vaan tuolla nyt on esimerkiksi siinä artikkelissa on puhuttu sanalla itsemurha, että millä tavalla sit se sopii myös tähän kyseiseen kohtaan. Eli pitää osata löytää myös niitä synonyymejä, eli mitä kaikkea se itsetuhoisuus sanana voi pitää myös sisällään. Mä näen jokaisen kohdan aina sitten, että miten mä oon löytänyt sen sit siitä artikkelista, mutta muistakin kohdista voi toki löytää, ja sitten voi löytää vielä paremmankin kohdan, että mikä sitten selventää vielä lyhyemmin sitä asiaa, mutta nämä on ollut ne kohdat, mistä mä oon lähtenyt etsimään
etsimään näitä vastauksia näihin kyseisiin kohtiin. Sitten vaikka esimerkiksi toi tehtävä 7 täällä. Hyljeksintä voi vähentää hyljeksityn tarmokkuutta koululuokan yhteisessä työskentelyssä, niin tuohon tarmokkuussanaa sieltä artikkelista ei löydy, mutta sieltä löytyy synonyymi sille kyseiselle sanalle, eli toi ahkeruus, niin sillä voit löytää sen kyseisen kohdan sitten, että pitääkö se paikkansa vai ei pidä paikkansa. Eli kannattaa etsiä myös sitten synonyymeillä. Ja tarkkana kannattaa myös muistaa siis se, että ei kannata kirjoittaa koskaan sitä sanaa ihan kokonaisuudessaan, vaan joitakin kirjaimia tai sitten vähän pätkästä sitten sitä, että jos on vaikka sana itsetunto, niin kirjoittaa sinne vaikka itsetu, niin sitten voi löytää, toki se saattaa sitten löytää sen itsetuhokohdan tai jonkun muun, mutta sitten se on helppo siinä vaiheessa haarukoida, että mikä kohta sitten siihen sopii parhaiten. Mutta tässä on nyt yksi esimerkki, miten se hakutoiminto toimii itse asiassa tämän vuoden tehtävissä äärimmäisen hyvin. Sitten siellä on myös näitä käsitteisiin liittyviä tehtäviä. Tämä liittyy siihen Mertalan artikkeliin, eli sielläkin on katsottu, että oletko ymmärtänyt ne keskeiset käsitteet, joita se Mertala on omassa artikkelissaan esittänyt. Tämäkin on hyvin sellainen perustehtävä. Nämä tietyt kohdat, kun lähtee etsimään näillä käsitesanoilla, niin se hakutoiminto auttaa itse asiassa tosi, tosi paljon. Tänä vuonna myös kokeessa oli paljon näitä tämmöisiä ABCD-vastausvaihtoehtoja. Erityisesti nämäkin painottu sitten sinne toiseen osioon, mutta nämä on kauhean hyviä tehtäviä. Ja nämä tosi paljon myös hämmentää, että näissä usein tämmöisissä tehtävissä on niin, että kaksi näistä vastausvaihtoehdoista saattaisi olla oikeita, ja sitten kaksi voit heti selkeästi jo poissulkea, että ne ei voi olla. Mutta näissäkin auttaa se hakutoiminto jo jonkun verran. Mutta näissä tehtävissä erityisesti semmoisen aineiston, se kokonaiskuvan saaminen auttaa ymmärtämään, että mitkä sä voit jo poissulkea näistä. Eli näissä hakutoiminnosta on kyllä hyötyä, mutta sanoisin, että näissä, missä on useita vastausvaihtoehtoja, niin se, että jos ehdit vaan lukea sen artikkelin tai edes silmäilemään kokonaan läpi, niin siitä on jo apua näihin tehtäviin enemmän kuin sit siitä hakutoiminnosta. Ja näitä oli tosi paljon itse asiassa tänä vuonna, näitä tämmöisiä valitse oikea vastausvaihtoehto A, B, C tai D. Nämä on tosi hyviä tehtäviä mun mielestä. Ja mittaa myös sitä niin kuin suomen kielen osaamista, mittaa ymmärtämistä, mittaa niitä keskeisiä, että ootko ymmärtänyt ne keskeiset teemat ja käsitteet, mitä se kirjoittaja on oikein hakenut siinä omassa artikkelissaan. Nämä on tosi hyviä tehtäviä tämmöiset. Sitten siellä on ollut tämmöinen kuvion tulkintaan liittyvä tehtävä. Vaikka itsessään, niin kuin sanoin tuossa aikaisemmin, niin mun mielestä tämä kyseinen artikkeli olisi voinut tarjota myös muitakin mahdollisuuksia näihin tämmöiseen tilastolliseen lukutaitoon. Mutta tosi hyvä, että näitä mitataan, koska se on myös sit sitä akateemista osaamista, myös tämä tämmöinen tilastollinen päättely. Mutta siellä ei tosissaan tänä vuonna kauheasti ollut näitä tehtäviä, vaikka artikkelit olisi mielestäni sen myös voineet mahdollistaa, että siellä olisi voinut olla enemmän tämmöiseen kvantitatiiviseen lukutaitoon niin kuin liittyviä tehtäviä. Sitten siellä on ollut aineistojen vertailuun liittyviä tehtäviä, näitä oli itse asiassa vain muutama, ja nämä oli molemmat sitten siellä kakkososiossa. Eli siellä on täytynyt löytää, että mihin artikkeleista mikäkin näistä väittämistä sopii. Ja usein näissäkin tehtävissä, että jos siellä on tämmöinen vastausvaihtoehto, että ei mikään artikkeleista, niin sitten se saattaa sotkea, että rupeaa miettimään, että voisiko tämä sittenkin olla se oikea vastausvaihtoehto. Eli tuo kyseinen vastausvaihtoehto tekee aina näistä tehtävistä hieman hankalampia. Se toinen, joka liittyy näihin aineistojen vertailuihin, oli tämä tehtävä 20. Eli siellä on, että valintakokeen aineisto koostuu kolmesta erityyppisestä tieteellisestä tekstistä, mihin tekstityyppiin väite sopii, niin moni sanoo, että näissäkin ihan selkeästi haastetta tässä tehtävässä tuo tämä kyseinen, että kun siellä on tämä kaikki tekstit vastausvaihtoehto tai ei mikään teksti vastausvaihtoehto, mutta se on hyvä, että siellä on näitä, koska tämäkin sitten vaatii sen, että pitää osata lukea tai ehtiä oikeastaan lukemaan se artikkeli kokonaisuudessaan. Tässä tehtävässä on tosi hankalaa käyttää hakutoimintoa, vaan tässä täytyy enemmänkin sitten olla ehtinyt lukemaan ne kaikki aineistot läpi.
Ja tämän vuoden kokeessa oli tosi paljon näitä mekaanisia perustehtäviä, jossa sitä hakutoiminnosta on tosi paljon hyötyä, kuten esimerkiksi se tehtävä 5, jonka mä tuossa aikaisemminkin esittelin. Mutta mitataan sitä, että onko hakija varmasti ymmärtänyt sen kokonaisuuden, mitä se artikkeli käsittelee. Mä näytän muutamia esimerkkejä. Ja näissä itse asiassa nyt huomaatte ihan vaikka tässä tehtävän annossakin, että tässä ei ole tarkemmin sitä aina kerrottu, että mitä artikkelia se kyseinen tehtävä koskee. Ja moni sanoi, että tämä tuotti vähän haastetta. Eli tämä vaatii myös sen, että pitäisi jollain tavalla katsoa läpi ne kaikki artikkelit, että sä tiedät, että mihin artikkeliin tämä tehtävä oikeastaan liittyy. Eli mitä artikkelia kannattaa selailla läpi ja lukea läpi, kun sitä tehtävää tekee. Mutta en tiedä, vaikuttiko siihen se, että sitä valintakoen järjestelmää oli vaihdettu, että siellä ei ollut enää sama, mikä aikaisemmina vuosina oli. Tai sitten toisaalta tässä on myös tosi paljon samaa, mitä aikaisempina vuosina, jos palataan sinne vakava kokeen alkuvuosiin. Eli aina ei siinä tehtävän yhteydessä kerrottu sitten, että mihin artikkeliin se kyseinen tehtävä liittyi. Eli hakijan täytyy se itse selvittää, mutta usein nämä mekaaniset tehtävät on sellaisia, missä on vastausvaihtoehtona oikein tai väärin, tai sitten pitää paikkansa tai ei pidä paikkansa. Kokeen maksimipistemäärä oli tosissaan 124 ja kokeessa oli 124 vastattavaa kohtaa, eli sitä tarkoittaa sitä, että jokaisesta oikeasta vastauksesta saat yhden pisteen. Vastaamatta jättämisestä saa 0 pistettä ja 60% tehtävistä on tänä vuonna ollut semmoinen, että väärästä vastauksesta on mennyt -1 piste. Tämä koski nyt sit sitä ykkösosiota. Kakkososiossa, jossa nyt oli hieman hämmennystä myös näissä pisteytyksissä, joita sitten kokeen lopuksi oli sit korjattu myös sinne vakavan omille nettisivuille, niin siellä ei ole sit rokotettu siitä väärästä vastauksesta niin paljon. Mutta tänä vuonna itse asiassa oli poikkeuksellisen paljon näitä, että kuinka paljon, että väärästä vastauksesta menee tosissaan toi -1 piste. Yleensä noin paljon, yleensä siis se on ollut suunnilleen vaikka 20 tai 30% tehtävistä on saattanut olla sellaisia, mistä väärästä vastauksesta on sit mennyt toi -1 piste. En tiedä, johtuuko se sit siitä, että tänä vuonna myös tosi paljon oli siitä hakutoiminnosta apua ja sitten, että siellä oli tosi paljon näitä mekaanisia perustehtäviä. Eli sitten siitä väärästä vastauksesta on myös sit rokotettu enemmän. No mitä kannattaa muistaa, kun siihen vakavakokeeseen valmistautuu, että laajasta ymmärryksestä ja loogisesta päättelystä on tosi paljon apua siinä kokeessa, erityisesti jos sitten tämmöistä tilastollista osaamista mitataan, niin siitä loogisesta päättelystä on tosi paljon hyötyä ja yleensä sitä jollakin tavalla testataan, koska se on osa sitä akateemista lukutaitoa. Tärkeää on ymmärtää keskeisiä käsitteitä, kuten jo tuossa aikaisemmin noita tehtäviä esittelinkin tämän vuoden kokeesta, niin ne käsitteet on se, mitä siinä mitataan, että onko hakija varmasti ymmärtänyt, että mitä siinä artikkelissa on oikeastaan käsitelty. Toki siellä saatetaan kysyä, ja tänä vuonnakin itse asiassa tehtävissä kysyttiin näitä tutkijoiden ja teoreetikoiden ajatuksia, millä tavalla ne on ilmaissut tiettyjä teemoja tai miten ne on kritisoinut sitä tutkittavaa ilmiötä ja niin edelleen. Eli mitataan myös sitä, ihan sitä lukutaitoa ja sitä artikkelin ymmärtämistä. Tärkeää on ymmärtää myös näitä syy-seuraussuhteita, mikä johtaa mihinkin ja miksi on saatu tietyn tyyppisiä tuloksia tai miksi tietyt tutkimustulokset on muuttuneet ajan kuluessa. No miten kannattaa valmistautua ensi vuoden kokeeseen, vakava kokeeseen, niin kannattaa katsoa noita kasvatusalan artikkeleita. Tuossa on muutama listaus hyvistä lehdistä, joista on aina napattukin itse asiassa niitä kokeessa jaettuja aineistoja, tai sitten silloin vielä kun oli tämmöinen ennakkoaineisto samalta viivalta kirja, niin mistä ne tyypillisimmin otettiin ne artikkelit. No aika lailla ne ennakkoaineiston artikkelit on ihan samoista lehdistä tai nettijulkaisuista otettuja, kun sitten taas nämä kokeessa jaetutkin aineistot. Näitä kannattaa käydä läpi, eli esimerkiksi tuo kasvatus ja aika, sinne kaikilla on maksuton pääsy. Kasvatuslehti ja psykologialehti on salasanojen takana, ja niihin tarvitaan sitten, että pitää ostaa siihen
siihen sitten oikeudet, että pääsee niitä lukemaan. Yhteiskuntapolitiikkalehti on semmoista, mitä on käytetty ihan senkin takia, että ne artikkelit on ihan sopivan mittaisia juuri tämmöiseen kokeessa jaettuun aineistoon, ja siihen pääset ilmaiseksi käsiksi. Sitten siellä on oppimisen ja oppimisvaikeuksien erityislehti ja sitten tuo aikuiskasvatuslehti. Niistäkin osa artikkeleista on sellaisia. Itse asiassa aikuiskasvatuslehteen on päässyt lukemaan ihan ilmaiseksi, mutta toki jotkut saattaa olla semmoisia, että ne vaatii jonkunnäköisen salasanan. Ja sitten tuo oppimisen ja oppimisvaikeuksien erityislehti, niin siellä on joitain artikkeleita saatavilla ihan myös ilmaiseksikin. Tärkeää on ymmärtää tutkimuksen tekemiseen liittyvää käsitteistöä. Miten tietyt tutkimustulokset voidaan esittää kuviona tai taulukkona, eli mitataan sitä tilastollista osaamista, ja usein nämä liittyy just tämmöisiin kvantitatiivisiin, eli määrällisiin artikkeleihin. Mitä tutkimusstrategia pitää sisällään, eli millä tavalla sitä tutkimusta on tehty, miten tutkimus on toteutettu, ja millä tavalla voidaan selittää niitä tutkimustulosten muutosta ajan kuluessa. Ja moni on sanonut, että jos on välivuotena esimerkiksi ehtinyt lukemaan vähän avoimessa kasvatustiedettä, niin siitä on ollut tosi paljon hyötyä myös sit siinä kokeessakin. Eli on saanut vähän siihen omaan eväsreppuun sitä käsitteistöä. Ja toki kurssillakin itse asiassa käydään noita kasvatustieteen perusteita läpi ja keskeistä käsitteistöä, että sitten välttämättä ei ole tarvinnut sitä sanastoa niin paljon käyttää sitten siinä kokeessa. Moni sanoikin, että ei ole tarvinnut sitä ollenkaan, että sen verran ollaan kurssilla saatu meidän omaan vakava reppuun sitten hyviä käsitteitä. Kannattaa omaa opiskelu- ja lukutekniikka laittaa kuntoon ja harjoitella, eli nimenomaan, että kun lukee niitä tämmöisiä kasvatusalan tieteellisiä julkaisuja, niin saa sitä omaa lukutekniikkaa kuntoon, saa nopeutettua myös omaa lukunopeutta siihen niin riittäväksi, että ehtii lukemaan myös ne kokeessa jaetun aineiston artikkelit sitten kokonaisuudessaan läpi. Kannattaa tutustua myös sit aikaisempien vuosien vakava kokeisiin. Käyt läpi ne kaikki tehtävätyypit. Kannattaa lukea myös niitä aikaisempien vuosien aineistoja, ja niitä itse asiassa käydään myös paljon kurssillakin läpi. Ja kannattaa myös harjoitella sitä hakutoiminnon käyttöä, eli kannattaa katsoa, että miten tyypillisesti ne vastaukset löytyy minkäkin tyyppisiin tehtäviin. Ja siitä on ihan valtavan paljon hyötyä sit siihen seuraavankin vuoden vakava kokeeseen. Eli tätäkin voi harjoitella tosi paljon, vaikka sulla ei ole tietämystäkään siitä, että mitä seuraavan vuoden kokeessa aineistona oikein jaetaan, mutta sä voit ottaa kuitenkin niitä taitoja haltuun, mitä siinä kokeessa tarvitaan. Ja siihenhän itse asiassa meidän kurssillakin sitten keskitytään. Mukavaa, kun olit seuraamassa vuoden 2023 vakava valintakoeanalyysiä. Toivotan menestystä vakava kokeeseen, mikäli olet sellaiseen osallistumassa, ja toivottavasti nähdään kurssilla. Moikka!